hänen 17 maalia, mutta hän edelleenkin poissa kokoonpanosta loukkaantumisen vuoksi. Tästä Kovarczyk, hyvä syöttö, siinä on paikka ja siinä on maali! Ensimmäinen maali syntyy ja puolustaja Niklas Lundgren lähtee pakin tontilta tukemaan hyökkäystä ja saa kyllä täysin vapaan väylän nousta maali edustalle ja eräävä sijoitus. Kovarczyk tulee alueelle sisään. Pikkusyöttö viereen ja näin lähtee homma pyörimään jälleen. Jukuri ylivoimasta Lasse liikkuu toiseen maaliin. Se yläpäässä ilottaa, kun puolustaja antaa soittaa viivalta. Ja peli on lukemissa 2-2. Ylivoimamaali Jukureilta ja siitä vastaan puolustaja Oliver Lasse. – 55 sekuntia. Jerry Turkulaisen kampitus jäähyä on jäljellä. Jormakka pelaa kiekon Nessenille viivalle, sitten Konsta Helenius ja sieltä kulmaukseen Batna. Hyvä syöttö taas poikittain, vielä polvet ja sitten on maali! Konsta Helenius iskee kiekon sisään, 3-2. Jukurit puhkoo tuota Jypin alivoima nelikkoa aivan tuolta. Tosi vaikeaa. Jypillä omasta päässä ja sinne menee. Kiekon painaa verkoperukoille Otto Ville Leppänen ja näin menee johtoasemaan 4-2. Mikkelin Jukurit Jyväskylässä. Sieltä ei Jyppääse nyt omasta päästä yhtikäs minnekään ja Jukurit rokottaa. Ottelun yleisömäärä tänään 3528 katsojaa. Ja kiittää. Kunnasta lähtöisin oleva pelimies ja sitten lataa jo Michal Kovarczyk, mutta ohi maalista velipoika Ondrej ja keskustassa ja siellä lepää Pekka Jormakka paikan päällä, maali numero 19 ja 5-2 lukemiin rallattelee Jukurit ja nyt alkaa tulla onnistumisia Jukurilaumalle. Niitä tulee solkenaan suorastaan, 3 maalia jo ottelun toiseen erään. Jukurit on mättänyt ja on mennyt Jyväskylässä suureen johtoasemaan 5-2. Siinä on Jukurit johtaa viikinäisessä 29-37 maalintekijä. kolmatta erää. Jukurit sieltä löytää kiekko. Helenius ampuu, palukiekko sinne menee. Kiekko painaa leppuun. Patrik Puistola. Peli on Jukureille lukemissa 6-2. Ja näin Jukurit painelee menojaan Jyväskylän lauantai-illassa. Patrik Puistola tällä kertaa pääsee tyylittelemään kiekon maali edustalta sisään ja sitä kautta Jukurit on katkomassa.
just sitä, että pelialusta saakka niin on omaa peliä tulee niin vahvasti sisään. Siinä kyllä There. Kiitos, Jokeri! Kiitos, Jokeri! Kiitos, Jokeri! Kiitos,